Noniin. Näyttisi sille. Arvasin heti. Heti mä arvasin. Lennätkö ihan aina? Olisin katsellut varakkaa.但形体的话，可能大多。Aika hieno. Just sanoin tuossa, mulla on ollut 2 aivan fantastista päivää. Mä oon nauttinut kummastakin. Ja tässä on tää loppuhuipentuma ja omasta mielestäni mä oon tosi tyytyväinen, mitä mä näin edessäni. Tää kilpailu on kovaa ja nää on 50-vuotisjuhlanäyttelyn kauneimmat nää 2. Ja jos toinen, se kuka on VSP, ei ole ollenkaan huonompi. Kummatkin on oman sukupolvensa voittajia tänään. Vielä kerran ympäri, mutta yksi vaan voi voittaa ja toinen. Sanonut tänäänkin.